Kun laitat hevoselle suitset, avaa ensin riimu ja kiinnitä se hevosen kaulan ympärille. Näin hevonen pysyy sidottuna suitsimisen ajan. Laita ensin ohjat hevosen kaulalle ja aseta sitten kuolaimet hevosen suuhun. Voit houkutella hevosta avaamaan suunsa laittamalla etusormen ja peukalon sen hammasloveen, jolloin saat kuolaimet paikoilleen. Vedä sitten niskahihna hevosen korvien yli. Suorista otsaharja ennen kuin alat kiinnittää hihnoja. Suitsien hihnoja ei saa kiristää liikaa. Hyvä muistisääntö on se, että leukahihnan ja leuan väliin pitää mahtua nyrkki ja turpahihnan alle pitää mahtua 2 sormea. Irrota riimu.